Moi. Vasemmistoliittolainen poliitikko professori Heikki Patomäki oli viikolla A-studiossa ja hän kyllä myönsi, että Venäjä pyrkii rakentamaan omaa etupiiriään, mutta hänen mukaansa myös Länsi, USA, NATO, kaikki nämä pahat pyrkivät kuulemma ihan samaan. No, eikö Patomäki ymmärrä, että Venäjä pyrkii siihen rikkomalla kaikkia sopimiaan kansainvälisiä sopimuksia, hyökkäämällä rikollisesti Ukrainaa ja rauhaa vastaan, tekemällä siellä sotarikoksia, murhaamalla, raiskaamalla, kun taas USA, EU, NATO kunnioittaa kansainvälisiä sopimuksia, kunnioittaa jokaisen maan oikeutta päättää itse omasta ulkopoliittisesta suuntautumisestaan, jokaisen maan oikeutta päättää siitä, haluaako liittoutua sotilaallisesti vai olla liittoutumatta. Miten voi Heikki Patomäki ja vastaavat äärivasemmistolaiset olla näkemättä tätä aivan ratkaisevaa eroa sen välillä, miten Venäjä pyrkii etupiirin rakentamiseen ja sen välillä, miten heidän mielestään Länsi pyrkii myös omaa etupiiriään rakentamaan. Tuntuu siltä, että he ovat ihan sokeita tälle ratkaisevalle erolle. Tämä on ollut tosi poikkeuksellinen vaalikausi. Ensin iski korona. Ja se vaati valtiolta miljardipanostuksia yritysten ja ihmisten työpaikkojen pelastamiseksi ja tietysti terveydenhoidon kuluihin. Sen jälkeen Venäjä hyökkäsi Ukrainaan ja se vaati miljardien panostuksia maanpuolustukseen, varautumiseen, omavaraisuuteen. Nämä ylimääräiset panostukset ja niistä johtuvat velkaantumiset kokoomus ymmärtää ja hyväksyy. Mutta entäs ne lukuisat muut miljardit, joita hallitus on käyttänyt niin sanotusti hyvin tarkoituksiin? Eihän siinä mitään. Mutta kun kaikki, käytännössä kaikki, on tehty velaksi. Eli on laitettu todella paljon rahaa erilaisiin niin sanotusti hyvin tarkoituksiin ja kaikki käytännössä velaksi. No sitten meillä on Paavo Arhinmäki, joka sanoi, että joo, mutta ei niitä velkoja tarvitse maksaa takaisin. Ja sehän on itse asiassa totta, että valtiot yleensä korvaa vanhat velat ottamalla uutta velkaa. Mutta, nyt on korkotaso nousussa. Meillä on tämän vaalikauden lopussa noin 150 miljardia euroa valtion velkaa. Jos korkotaso on 2%, niin me maksetaan velasta uusista veloista alkaen korkoa noin 3 miljardia euroa vuodessa. Mitä on 3 miljardia euroa vuodessa? No se on esimerkiksi enemmän kuin mitä me käytetään oikeusministeriössä, tuomareihin ja syyttäjiin ja oikeuslaitokseen yleensä. Se on enemmän kuin mitä me sisäministeriössä käytetään poliiseihin, rajavartiolaitokseen, siis sisäiseen turvallisuuteen. 3 miljardia on enemmän kuin mitä me maa- ja metsätalousministeriössä käytetään maataloustukiin. 3 miljardia on enemmän kuin mitä me ympäristöministeriössä käytetään luonnonsuojelun edistämiseen. Ja 3 miljardia on myös enemmän kuin mitä me käytetään ulkoministeriössä, esimerkiksi suomalaisten diplomaattiedustusten maksamiseen. Siis 3 miljardia euroa vuodessa menee ulkomaisten sijoittajien taskuun, ei mihinkään hyödyllisiin tarkoituksiin suomalaisten kansalaisten hyväksi. Arhinmäen ja kumppaneiden kannattaisi vähän tätä miettiä. Olen puhunut ennenkin BenTV:ssä niin sanotusta terapiatakuusta, eli kansalaisjärjestöt tekivät kansalaisaloitteen eduskuntaan yli 2 vuotta sitten, jossa esitettiin sitä, että mielenterveyspotilaat, ennen kaikkea nuoret, mutta muutkin, saisivat hoitoa ajoissa. Tämä kansalaisaloite on ollut eduskunnan sosiaali- ja terveysvaliokunnassa ja 2 kertaa on äänestetty sen käsittelemisestä. Maaliskuussa 2020 ja marraskuussa 2020. Molemmissa äänestyksissä tyrmättiin kokoomuksen ehdotus aloitteen käsittelyyn ottamisesta. Ensimmäisessä äänestyksessä tyrmättiin äänin 11-2 ja tässä marraskuun äänestyksessä äänin 8-5. Joka kerta tyrmääjinä ovat olleet hallituspuolueet yhdessä, siis myös vihreät. Siis vihreät ovat tyrmänneet aloitteen käsittelyn eduskunnan sosiaali- ja terveysvaliokunnassa. No, nyt hallitus antoi hoitotakuesityksen ja toisin kuin oli luvannut, ei sisällyttänyt siihen tätä
terapiatakuuta, siis sellaista mallia, joka olisi käytännössä toteuttanut terapiatakuun tavoitteet. Mitäs vihreät nyt teki? No, ne antoi oikein tämmöisen tiedotteen, kaksi vihreätä kansanedustajaa sosiaali- ja terveysvaliokunnasta antoi tiedotteen, joka on otsikoitu terapiatakuun pudottaminen hoitotakuusta on hallituskumppaneilta vakava virhe. Siis kun hallitus, jossa vihreät antaa, on mukana antaa esityksen, jossa terapiatakuu on pudotettu pois, niin se virhe on hallituskumppanien virhe. Se ei ole vihreiden virhe. Ja kun asia on tyrmätty sosiaali- ja terveysvaliokunnassa kahteen kertaan vihreiden toimesta, niin siitä ei hiiskuta sanaakaan. Aika vekkuleita noi vihreät. Kun jotain hyvää tehdään, ne on patsastelemassa ja juhlimassa ja ottamassa siitä kunniaa. Mutta annas olla, kun hallitus jättää terapiatakuun toteuttamatta, niin vihreät, ne eivät pelkästään nämä kaksi, vaan tuolla somessa Hyrkkö ja Holopainen ja muut vihreät, niin ovat sitten haukkumassa muita hallituspuolueita sellaisesta, missä ne on itsekin mukana. Vika ei ole ainakaan heissä, vika on muissa. Aika vekkuleita. Moi.